Oho, mikäs täällä pöydällä odottaakaan? Tämä näyttää postilta. Loistavaa. Avataan, mitä täältä löytyy. Voin vain arvata, miten sitä onnistuu yhdellä kädellä. Huonosti. Veitsi käteen. Ja paketin leikkuu. Varotaan, ettei puhkota hirveästi pakettia. Ja täältä paljastuu. Kyllä. Aito, oikea. Ihan Arduino. ADK. Mega ADK. Tässä on tulevan robottiarmeijani aivot. Sillä aion rakentaa robottiarmeijan, joka tekee kaiken tylsän työn puolestani. Huolellinen paketti. Kauniisti tehty. Tosi hieno. Hyvä design. Ja made in Italy. Kyllä, Euroopassa tehdään nykyään vielä juttuja. Arduino. Made in Italy. Hienon näköinen. Mukava avata. Kiva käsitellä tätä kevyttä pakettia. Hyvä design. Tätä mä arvostan. Tästä avataan yhden kädellä. Ehkä se... Onkaisiko se tuosta? Ja täältä paljastuu, kun varovasti avataan. Täällä on sydämen kuva. Arduino. Koska robotteja voi rakentaa itse. Eli kyseessä on tämmöinen yksinkertainen, helposti ohjelmoitava mikrokontrolleri, härpäke. Kiitos, että tuet Arduinoa. Eipä kestä. Ostin mielelläni aidon Arduino-tuotteen. Tätä on mukava tukea. Ostin suomalaisesta pienestä Pajae-nimistä nettikaupasta. Hyvä meininki. Hieno meininki. Tästä heti vaan rakentelen kaikenlaista hauskaa. Täältä näyttää Arduino. Ostin tän Arduino Mega ADK, koska tää on niinku Android-puhelimille vähän niinku tuunattu. Vähän ehkä oli kalliimpi, mutta IOta riittää. Tää on siis Arduino Mega pohjainen, Googlen edelleen virittelemä Mega ADK, joka sopii hyvin erilaisiin mobiilihankkeisiin. Esimerkiksi jos haluaa tästä rakentaa hermojärjestelmän ja jostakin ZTE Bladein kaltaista halvasta kännykästä aivot jollekin. Esimerkiksi jollekin hankkeelle, joka ratkaisisi kaikenlaisia kirjasto-ongelmia, joita me nyt ei saada ratkaistua, niin tällainen robotti voisi tehdä sellaista. Tästä voi tehdä jotain muuta hauskaa. Mutta katsotaan, mitä täältä saadaan aikaan. Jännittävää! Tätä on odotettu. Joulu on vihdoinkin täällä.